Yes. Tällä videolla käydään läpi Teamsi helmikuun päivitykset, kuten otsikkokin kertoo, ja tuttuun ja totuttuun tapaan, niin education puoli on kategoriana, ja vielä tärkeämpi kategoria on se loppukäyttäjät. Totta kai siellä on paljon muutakin tulossa, ja aina ei tule kaikille se, mitä haluaisi. Osa voi jäädä tulematta, ja osa tulee, ja Osa voi jäädä videolta pois, mutta Microsoft Roadmapilta pystyy myös itsekin näitä sitten katsomaan. Mutta nämä videot onkin tarkoitettu, että tähän on kategorioitu just tietyn kategorian päivitykset, ja mitkä vois olla avuksi Teamsia ja Microsoftia käytettäessä. Mennäänpä siis kohti päivityksiä ja katsotaan, mitä sieltä on tulossa. Ensimmäisenä Local Time Added to People Profile, eli henkilöiden profiilikortti on tulossa toi paikallinen aika, niin tietää paljonko on kello siellä, jos sattuu olemaan kansainvälisiä vieraita Teamsissa. Sitten pin chat message siis, eli Teamsin chattikeskustelusta pystyt pinnaamaan tärkeät viestit, niin sieltä näkee sitten, mitkä on tärkeitä ja mitkä ei. Sen pinnaajan mielestä totta kai. Sitten live transkriptia ja kaptionia on tota noin, niin tarjolla nyt tuolla Teams-kokouksissa webissä. Eli netin kautta ja kaikilla kielillä on tuki, mitä siellä on vaan Teamsin kautta tullut, niin onnistuu tekstien tekeminen kautta saaminen. Sitten new polling app polls in Teams meeting and chat. Siellä oli ennen vanha oli tämä Formsi, mutta nyt se on nime, uudella nimellä, eli polls. Ja nyt siinä on Teams brändätty ikoni ja niin poispäin, niin ei mene sekaavaksi. Eli polls nimellä tuleva polling appi ensi kuussa. Se löytyy kokouksista ja chateista sitten export teams list from teams admin center, eli ylläpitäjät pystyy exporttaamaan teams listauksen csv tiedostona niin pääsee sitten vähän katselemaan, että mitä kaikkea siellä onkaan. Sitten mute notifications during meetings, eli saat ilmoitukset hiljaiseksi kokouksen aikana. Pystyt itse päättämään kokouskohtaisesti tai sitten koko ajan on hiljasta, kun olet kokouksissa. Sitten uusia emojeita on tulossa. Eli Microsoft 365 puolella on jo käytössä nämä Microsoft Fluent Emoji-tyylit. Niin sitten tota noin, niin tälle Teamsinkin tulee nämä, ja ensi kuun aikana päivittyy sitten nuo Emojit ja reaktiot vähän tyylitellymän näköiseksi. Delay delivery of chat messages, eli pystyt ajastamaan viesti, mihin aikaan se haluat, että se lähtee. Se on ihan kätevä, jos on jotain tiettyjä aikataulutuksia. Sitten Co-Organizer Meeting Role, eli nyt saa sitten Teams-kokouksen vetäjät apuurin sinne. Saat sinne apuria laitettua, niin hän pystyy sitten olemaan myös kokouksen vetäjänä, jos ei itse kerkeen. Sitten whiteboardille tulee Windows-puolelle vähän rivampia, niin tulee vähän käytettävyyteen ja muutenkin parannuksia, mutta siitä sitten erikseen tarkemmin kuin julkaisu tulee. Siinäpä ne lyhyesti ja ytimekkäästi ei ollut paljon niitä, mutta sitäkin tärkeämpiä voisi sanoa jopa eritoten tuo Co-Organizer Meeting Rooli, se on ihan hyvä päivitys, mikä on nyt tulossa. Joo, lyhyesti virsi kaunis, siinäpä oli uudet päivitykset helmikuulle ja totta kai voit itsekin käydä noita katselemassa Microsoft Roadmapilta, jos haluat, mutta ne löytyy myös tämmöisenä videomuodossa. Ei siinä muuta kuin kohti uusia videoita.